Vitsi, miten kiva. Sori jos me vaikka jotenkin hermostuneelta, mulla jännittää tosi paljon aina ennen keikkaa ja mulla on vähän huonoja kokemuksia siitä, että mulla jännittää ennen keikkaa, koska me ei muista, kun mä olin ensimmäistä kertaa ikinä keikalla ja mulla jännitti ihan sairaana. Me soitin minun silloiselle tyttöystävälle ja oli sillä, että ei vitsi, että mitä jos me unohdan, että mitä minun pitää sanoa, että entä jos ne ei naura, että se on ihan hirveää. Ja sit se toppuutteli minua sillä, että voi kulta, että älä nyt, että jos sulla oikein meinaa mennä pupupöksyyn, niin mieti vaikka sitä, kun ekaan kerran harrastettiin seksiä. Ja jännittihän sulla silloinkin tosi paljon. Ja minä sillä, että no joo, niin jännitti, mutta miten se nyt liittyy niinku yhtään mihinkään? No mut sehän meni silloinkin tosi hyvin. Ja mä olin ihan reisesti omiin muistikuviin vedota, että no ei todellakaan mennyt. Sitten se oli vaan sellainen, joo, miehän nauroin ihan koko ajan. Sitten jaa, kiitos. Ollaan erottu. Ja, en kuulemma riittänyt sitten kuitenkaan. Mut ja siis et mulla jäi hirveät traumat Helsingistä ja mua harmitti, koska niinku mä oon semmoista pientä paikkakunta kotoisin kuin Tornio. Ja mä en oo mikään maailman miehekkää äijä, ootte ehkä huomannut. Ja siis sillä että mulla on vähän koruja ja mä tykkään pukeutua vähän semmoisiin värikkäisiin vaatteisiin, mutta mä tykkään kuitenkin tytöistä. Ja oli ihana, kun meni Helsinkiin, niin kaikki helsinkiläiset oli että ahaa, että sä oot semmonen metroseksuaali. Ja mä olin sellainen, joo, semmonen meikä on. Koska en oikein ymmärrä, että oliko se siitä, että Torniossa on ollenkaan metroa, että siellä mä olin ihan vaan homo. Ja siis oikeesti se, että mä en oo mikään maailman miehekkää ja näin, niin sitä ei yhtään auta se, että mulla on tällainen ääni. Tiedättekö? Siis mä ihan varma siinä vaiheessa, kun mulla on niinku pitänyt synnytyksessä antaa lisää happaa, niin kytkenyt sen letku heliumpulloon ja sen takia mä oon niin katkera yhdelle jätkälle tässä maassa ja se on se Dressman mies. Tiedättekö? Kun se jätkä ääni on semmonen miehuuden maa, niin se on semmonen mies ostaa housut. Ja kaikki on vittu, meikö mies meikä ostaa housut. Jos minä oisin niissä mainoksissa, niin se menisi jotenkin näin. Mies, osta bokserit. Itse ostin hipsterit. Poikki. Siis oikeesti mulla on semmonen teoria, mulla on 2 siskoa. Mulla on semmonen teoria, että kun minä oon syntynyt, niin mun äänihuulten tilalle on tullut häpyhuulet. Mä päätin, että se olisi aika jännä tilanne, jos se olisi niin, että jos me päätäisiin joskus ottaa jotain mieheltä suihin, niin se jätkä olisi sellainen, että hetkinen, mikäs vittu sulla siellä on? Mutta on onneksi niinku, yksi asia, mikä vähän kompensoi tätä, että kun me en ehkä ole mikään vaan miehekkää niin auttaa mua niinku selviämään siinä on se, että mulla on tosi iso pippeli. Ihan oikeastaan ihan mikään siis, me en keksi tätä juttua, koska me kävelin mun kotipaikkakunnalla kadulla yksi päivä ja me kuulin, kun 2 tyttöä jutteli, ne ei huomannut mua ja se toinen kysyi sitä toisen sillain, tunneeko sen Puumalan velimat? Ja sitten oli sillain, joo, ihan järjetön mulkku. Eikä mietti vaan, että mistä se ties, mutta en sanaa kiertää, että ei se haittaa. Kiva homma. Joo, oli siis, meikä on ollut aika paljon yksin ja ei oo sillä hirveän kivaa. Mulle tuli niinku yksi päivä, mulle tuli tosi pahaa mieli, kun mä katsoin televisiota. Ja sit televisiosta tuli SubTV:ltä, tuli tän Iholla-ohjelman mainos. Ja ne mainosti sillä, että Iholla-ohjelma. 6 naista kuvaa elämäänsä, tämän lähemmäksi et pääse. Mä saman tien laitoin SubTV-asiakaspalvelun viestejä, että kuulkaa rakas SubTV, haistakaapa vittu. Ja muutenkaan en ois itkenyt itseäni uneet. Ja se oikeesti... Meikä lukenut myös aika paljon lehteä, meikä näki niinku... Siis... Se oli niinku ihan käsittämättömän otsikon näin, kun oli Seiskassa oli semmonen otsikko, että Pikku Milla voitti syövän. Ja aloin miettiä, että meikö luulen, että meidän kouluarvonnassa oli paskat palkinnot. Mut joo, käytetään aika paljon lääkkeitä. Ja sillä lailla, mua ärsyttää hirveän paljon se, että apteekit on niinku tosi epäasiakas niinku lähtöisiä ja näin. Ja kyllä se, että kaikki lääkkeet on hirveän kalliita ja mulla on teoria siitä, että missä kaikki lääkkeet on niin kalliita, on se, että kaikki on pakattu niin nätisti ja jokaisessa paketissa on niinku käyttöohjeet. No aivan kun joku olisi joskus ottanut joku purana sillä lailla. Missä vesi tulee sitten?
Niinku oikeesti mun mielestä niinku apteekissa pitäisi niinku ehdottomasti lähteä enemmän semmoseen supermarkettimeininkiin, että lyö ne pillerit vaan semmosia hedelmälaareja, siihen kyltti pystyttä, puranat 275 € kilo, vaakanumero 28. Siellä on semmosia hyviä tarjouksia, vois olla vaikka sillain rauhallista joulua. Nyt diapamit. Tai sitten vois olla kaikkia semmosia ylläripusseja niinku. Viikonloppumiksi. Kaikki Ruissalon apteekit on tyhjänä niistä. Tai sitten olisi tiikeripäiväunia. Ja sitten on semmonen tuore osasto, missä on semmonen laksatiivi kuin unelmatorttu. Ja niinku, vois olla kaikkia semmosia tarjousviikkoja niinku näissä marketeissa on. Et vois olla vaikka sellainen, että nyt apteekissa koko viikon pilkkahinnat. Ja hinnat on ihan samat, mutta myyjät on tosi vittumaisia. Mieti, joku nainen menee sitten ostaa sinne jotain kadensten kompeja ja sit se myyjä on sillä lailla, että 5,90. No, parempi muikko pillusa kuin 10 pyllysävit. Tai sitten mitä voisi olla vaikka erinäisille kansanryhmille, olisi vaikka sillä lailla, että nyt apteekissa koko viikon mammuttimarkkinat. Ylipaino silleen. Ja sitten tämä on mun mielestä ehdottomasti niinku paras niinku tähän maailman hetkeä, tähän maailman aikaa, ne olisi apteekin hullut päivät. Kaikki mielialalääkkeet on ilman reseptiä. Sitten voisi olla semmonen slogani siellä sillä, että skitsofreenikko tulee kahtena, maksa yhtenä. Mut hei joo, mulla oli tämän verran asiaa. Kiitos tosi paljon, oli tämä mahtava yleisö.